Huomenta! Ajattelin näin aurinkoisena kauniina aamuna tulla tekee aamupalaa ulos. En jäänyt tohon kotaan. Ja on siinä toinenkin syy. Nää taitaa jäädä tämän päivän viimeisiksi näteiksi ilmoiksi, koska iltapäiväksi on luvannut vesisadetta. Niin nyt nautitaan sitten upeasta aamusta. Tein tuossa vähän aamupalaksi makulihalta saamasta tosta konjakkisalamista vähän munakasta ja pari leivän tynkää. Ja keittelin kahvit, niin näillä se lähtee tää päivä käyntiin. Ja jos se vaikka vähän valkenis tossa, poljen tonne Hämeen härkätietä pitkin Kaartjärven toiseen päähän. Ja meloskelen sitten sieltä Laakasalon leirintäalueelle saunomaan. Vai poljenko sinne suoraan? Eniten mietityttää toi tuuli, että jos sattuu siellä järvellä olleen kova vastatuuli, niin kuin eilen tuolla oli järven selillä, niin ei siitä tule hevon kutturaa siitä etenemisestä silloin, mutta mistä sen tietää ennen kuin käy kattoo. Mutta joo, ehkä se tässä selviää. Ennen kuin pääsee tien päälle. Mutta jatketaan. En kauan ehtinytkään polkemaan, kun tämmöisen vanhan riihen edessä viheräs siihen malliin, että piti tulla kattoon. Mulla on völjyssä mukana niin lettutarpeet ja etsinyt paikkaa, mistä sais vähän täytettä niihin kerättyä. Niin täältä löytyi nyt vuohenputkea ja vähän on nokkustakin tuossa reunassa. Niin, kerätään näistä lettutarpeet, niin päästään tänään jossain kohti lettukesteen. Aika ihmeellinen vesisade. Ja aamulla kattelin säätiedotuksesta ja se lupasi puolilta päiviä, että alkas vettä tuleen taivaan täysin. Ei tuu eikä haittaa. Joo, sadehousut lähti heti jalasta, kun pääsin sieltä mettästä pois. Kesä alkaa tekee tuloa, on lämmin. Poikkesin tosta hiekkatieltä vähäksi aikaa tähän mettän siimekseen pitäen pienen tauon. Istahtaa hetkeksi aika alas ja pikkasen venytellä. Alkaa toi alaselkä muistuttelemaan olemassaolostaan. Pienet venytykset, juotavaa ja evästä ja sit taas matka jatkuu. Mutta jos sua kiinnostaa jooga, pillarijooga, niin kattelehan tosta kortista. Niin tein mun emännän kanssa tommosen joogavideon. Erityisesti vähän otettu huomioon niin pyöräilijät, pyöräilijäajoasento ja mihin kaikkeen se kovin johtaa. Niistä liikkeistä on apua. Mut näytetään tässä sitten yksi esimerkki. Auttaa tuohon alaselän juilintaan pirun hyvin.
Joo. Saa vähän hartiatkin liikettä tossa ja selkäkiertoa. Kannattaa testata. Fillaripäiväkirja suosittelee. Siis tosta kortista. Klikkaa itse, kattelee traileria. Siellä ohjeet sitten, miten saat koko harjoituksen tehtyä. Ei maksa kuin 10. Sillä tuet pienyrittäjää. Noin. Kaartijärvelle saavuttiin. Ajattelin pitäytyä alkuperäisessä reittisuunnitelmassa, kun oli niin hieno ilma ja polkea tänne. Ja elin siinä toivossa, ettei tuulisi. Nyt tuulee pikkasen liikaa. Taidan tehdä leiri johonkin tähän vähäksi aikaa ja evästää ja tehdä uuden suunnitelman. Noniin, pyörän päältähän sitä sitten itsensä tietenkin löysi. Katsoin Google Mapsista, että 10 kilometriä polkien tonne leirintäalueelle, niin eipä siinä hirveästi ole vaihtoehtoja. Sen verran uhkea aalto kävi. Ja hyvin se nyt tuulee täällä isollakin tiellä. Tää nyt on tän retken Via Dolorosa sitten. Pakokaasun hajussa mennään vähän matkaa. Onneksi tuulee, niin se vie kaasut mennessä. Punelian rannalle löydettiin. Siitä se tarvitsisi sitten alkaa lyömään. Lauttaa vesille. Kattelin kartasta, että siinä pitäisi vähän matkan päässä olla tulipaikka. Niin meloskellaan sinne. Ja toivotaan, että se on tyhjä. Minä haluan olla nytten yksin. Jes, mä alan laittaa. Räftii vesille ennen kuin enemmän alkaa sataa, että saa kamat kuivana sinne. Jatketaan. Noin. Onks parta hyvin? No ei ole. Taas ollaan vesillä. Se aika nopeasti alkaa suhtaantumaan tuon backraftin vesille laitto. Pillarin päältä kamaa purkaa ja raftin sisälle ne heittää. Pillarista renkaat irti tohon keulaan kiinni. En aikaa ottanut, mutta ei siinä nyt. Joku 5-10 minuuttia siinä varmaan meni. Joo. Vähän alkoi tihuttaa vettä. Eikö se ole semmonen sananlasku, että kala syö vesisaloja? Se selviää semmoinen. Iltapala tuli. Sehän on ihan mukavaan kokoinen pikkunen hauki. En mä tän enempää jaksa syödäkään. Iltapalahauki. Jatketaanhan leiripaikkaan, niin päästään kokkailemaan.
Kävin ensi alkuun tekemään vähän polttopuita. Sitten äkkiä kuivaa vaatetta niskaan ja haukea perkaamaan ja ruokaa tekemään. Tästä se lähtee taas illanvietto. No niin. Perataan meidän hauensintti sitten. Siinä meillä olisi 2 tommosta haukifileitä. Mä en ala nyt siitä sen kummemmin ruotoja ottele, että särvitään sitten kun se on kypsä. Tervetuloa Fillaripäiväkirjaan pikakeittiöön. Tänään me tehdään haukea. Ja sitten poimittiin sieltä tien varresta vähän nokkosta ja pinaattia. Yleensä toi nokkonen pitäisi ryöpätä, mutta tässä on niin vähän sitä, niin mä annan mennä sen ihan raakana. Joten tehdään äkkiä toi taikina. Ei kun ennen sitä, niin suolataan toi hauki. Mutta tehdään se taikina äkkiä. Mulla on kauramaitoa. Sinne meni se maito jo. Ja sit laitetaan sinne kananmunaa. Noin. Vähän suolaa. Ja sit mä oon valmiiksi tehnyt kotona jauhosekoitusta. Täällä on luomuvehnäjauhoa ja spelttiä. Ja muistaisin mä sinne vähän laittaa pippuriakin. Jauhoja silleen sopivasti, että siitä tulee tommonen paksukko taikina. Tulee vähän ruokasampi. Noin, se alkaa näyttää aika hyvältä. Ja sitten tipautetaan vaan horttayrtit sekaan. Nokkoset ja vuohenputket. Mitään niitä sen enempää ei tarvii pieniä tässä kohti. Annetaan sen taikinan siinä tekeytyy sen aikaa kun laitetaan tulet tuohon. Tehdään kumminkin ensiksi toi hauki. Tai mitä siinä nyt on tekemistä, paistetaan se. Hyvä voi sinne pannuun vaan. Ja file kerrallaan pannulla. Toi nahkapuoli alaspäin. Sillä se nahka saa siellä ihan kipristyä ja käpristyä ja oikein paahtua. Koska sitä nahkaahan me ei syö. Säädettiin pikkasen pienemmälle lämpöön. No niin, katsotaan. Tarviisiko se jo kääntää. Tarkkaan katsoo, niin näkyy, että se on yli puolen välin kypsynyt jo. Ja sit käännetään. Katsotaan, olisiko se ensimmäinen file kypsä. Kalan kypsyyden pystyy hyvin arvioimaan siitä, että jos nämä ruodot lähtee helposti täältä pois. Ja näyttää lähtevä, niin katsotaan se.
Ai ai. Nyt on lähiruokaa. Tuoretta. Ihan törkeä hyvää. Hauessa on vaan se, että siinä on jonkun verran noita ruotoja, että sen syömisessä kannattaa olla varovainen, mutta ihan älyttömän hyvä kala. Nostetaan tää syrjää ja laitetaan toinen paistu. No niin, siellä on hauet valmiina. Pysyy lämpöisenä tuolla nuotion vierellä. Niin sit aletaan paistaa nuo letut. Hyvin voita sinne. Tuosta 2,5 desi nestemäärästä tulee arviolta 2 semmoista vähän tuhdimpaa plättyä. Puolet tästä taikinasta tähän ensimmäiseen. Aika hyvän näköinen lettu tulee. Eli lettu on hyväksi silloin kääntää, kun se on tästä päältä toi taikina on jäänyt. Katsotaan, onnistuu. Ai ai ai. Eli nyt mä paistelen noin letut tuossa rauhassa ja katsotaan sit miltä annos näyttää. Ja yritän kuvailla miltä se maistuu. Siinä olisi iltapala valmis. Vastapyydystettyä haukea. Nokkosvuohenputki. Lettuja. Aika pihvimäisiä tuli. Tosta riittäisi 2. Mutta enköhän mä pysty siihen. Aika pitkä päivä taas takana. Suunnitelmat eli jonkun verran tossa matkaa tehdessä. Niin. Nyt maistuu ruoka. Mä isken kiinni tohon. Siis aika herkullisia lettuja, vaikka itse sanoinkin. Hyvässä voissa kun on paistanut, niin tässä on oikein rapsakka reuna. Ja noi vuohenputket oikeesti maistuu tosi hyvää. Pistetään jonkin sortin resepti sitten tuohon videon kuvaukseen. Eikä ainakaan vielä polta nokkonen kieleen. Jos innostut poimiin nokkosia ja tehdä niistä lettuja, niin suosittelen, että käytät hanskoja. Niissä on aika mahdottoman semmoiset polttiaskarvat. Jos on herkät sormet, niin se tuntuu snadisti ikävältä. Vaikka mäkin nyt vaan muutaman lehden otin siellä, niin kyllä semmoinen pien polte oli vähän aikaa sormenpäissä. Jestas tää hauki. Ei ole ikinä ollut näin hyvää haukea. Eikä tarvii muuta kuin suolaa. Tosi onnistunut päivä jälleen kerran. Se leirintäalue ei ollut ihan mun kuppiteetä, mutta se on ihan loistavalla paikalla noiden melontayhteyksien varrella. Ja siitä lähtee myös toi poronpolku. Eli jos tykkäät maastopyöräillä kovinkin, niin siinä olisi aika oivallinen leiripaikka. Sieltä saa vuokrattua mökkejä, siellä on sauna. Mutta mä koin, että ei ollut tällä reissulla mun juttu. Aina enemmän ehkä omaa rauhaa, kun tuommoista leirintäalueen meininkiä. Oma rauha voitti saunan. Uskomattomia maisemia, rumia hakkuaukeita, mutta se tärkein on
olla vaan retkellä, olla ulkona, nähdä, kokea, tuntea, tehdä matkaa. Ai. Se ois sit kuulkaas tän retken vika yö edessä. Huomenna sitten lähdetään meloskelemaan tohon suuntaan. Karkkilaa kohde. Katsotaan kuinka pitkälle backgroundilla pääsee. Joten. Noniin, mä jatkan tässä herkuttelua. Ja sormien nuoleskelua. Mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin ja näihin makuihin. Hyvää yötä. Kun se on siis hyvää huomenta. Pitihän se käydä reissun pölyt ja hiet pesemässä pois, että kehtaa tänään kotiin mennä. Raikas aamukylpy. Nyt sitten vaan aamupalaa tekemään tähän nuotion loimotukseen lämmittelemään ja kuivaa ja puhdasta päälle. Ai. Vähän käristetään konjakkisalamia tossa ja viimeiset kananmunat sinne perään. Otetaan tähän väliin fillaripäiväkirjan ensiapu- ja lääkevinkki. Jostain syystä mulla aina ulkona alkaa halkeilleen sormenpäät, syviä uurteita, ja ne alkaa olla välillä aika pirun kipeät. Ja mulla on niihin hyvä ratkaisu. Kestää vettä, ei tipu laastari pois. Woundaway, tämmönen haavalakko. Tätä kun sivelee tommosen hyvän kerroksen tuohon haavauman päälle ja antaa tovin kuivua, niin siinä on hyvä ensiapu ja lääke noihin haavaumiin. Tämmönen pienpullo ei paljon kassissa paina. Fillaripäiväkirja suosittelee. Kuumaa ja hyvää kahvia. Eikä tää leipäkään maistu yhtään pöllömältä. Aikamoiseen lintujen laulukonserttiin sitä sai tänä aamuna herätä. Persukseni kun sain tulossa riippumattostakin, niin sit vielä joutsenkin laskeutui ihan tuohon rantaan.
Kuikat huutelee ja pikkulinnut laulelee lauluja. Jep. Tässä mä vedän aamupalan rauhallisesti. Pakkailen pikkuhiljaa kamat ja lähden meloskelemaan Puneliaa läpi kohti Karkkilaa. Periaatteessa tästä pääsis meloskelemaan Karkkilaan asti. Mutta jos siellä alkaa pahasti olemaan puita ja pusikkoa nurin, niin ton mun kaluston kanssa ei ihan helposti aina pysty niitä ylittämään tai kiertämään. Ihan tästäkin on seikkailun täyteinen päivä tulossa. Mennään kohti tuntematonta. Katsotaan, minkälaisesta ryteiköstä sitä itsensä vielä löytää. Polulle siis. Vesille siis. Nyt kun on mahdollista, niin hyvä ottaa tämmönen saarireitti. Kiertää vähän tuulensuojaa välillä näiden saarten taakse. Niin saa vähän leputtaa melaa. Tossa ei paljon kannata paikalleen jäädä seisoskelemaan tonne, vaikkei ton kovempi tuuli on. Tähän räftiin ottaa aika helposti tommonen sivutuuli, niin ajautuu väärälle uralle äkkiä. Ja tässä Punelialla, kun tosta lähettiin, niin tässä Punelialla on aika hyvä tämmönen saarijono. Niin mä seuraan sitä sit tonne joen päähän. Siinä olikin pieni urakka saada räfti padon toiselle puolelle, mutta olihan siinä tommonen kisko. Kyllä varmaan helpommin kanotti menee kuin tää. Mutta ehjänä yli. En jaksanut alkaa fillaria siitä ruuvaamaan irti. Noin. Punelia suoritettu. Nyt jatketaan sitten. Ai. Jokea pitkin. Nyt on komea. Ensimmäinen kaatunut puu. Nyt ton alta vielä pujahdetaan. Just. Ensimmäinen este suoritettu. Just mahuttiin menemään. Tätä mä vähän jännäsin, että
kuin alas tätä päästään, mutta vielä jatkuu matka. Ei olla liikoja jätetty pelivaraa. Taas tuli yksi järvi yli, mistä vedin raftin yli sitä tellinkiä pitkin. Niin ilmeisesti tuo evä sai vähän, oli irronnut siis tuolta pohjasta ja sitten siinä yhtä kohtaa jokea pisteli vähän reippaammin menemään. Siinä on semmoinen pienen risu ylijos oli siinä. Siinä se sitten varmaan lipsahti pois paikalta. Kyllä tuntui tossa järveen ylittäessä, että jotain puuttuu persuuksien alta. Kyllä se evä on ihan ehdoton homma olla. Niin, varsinkin tuolla järvellä, mutta myös tämmöisellä joella. Se pitää suunnan niin älyttömän hyvin. Et heti kun tää nyt pysäyttää, niin tää lähtee vetää ympäri. Tykkää mennä peräeellä. Joo. Eli uutta lähdetään tilaamaan. Kun kotia päästään. Melomolta niitä saa. Joo. Jos tosissaan toi evähomma kiinnostaa, miten sen raftin persuuksiin saa, niin se voi katsoa tosta kortista. No voihan rähmä. Hyvin vauhdikkaan laskun jälkeen löysimme esteen. No ei muuta kuin yli jollain konsti. Hyvinhän se onnistuu. Jatketaan sitten sormen osoittamaan suuntaan. Olipa hauska sattuma. Tämmöisen fillaripäiväkirjan seuraajaan törmäsin tuossa padolla. Törkkäsi hälle kameran kouraa. Voisitko ottaa kuvaa laskentaa? Ei sitä nyt koskeeksi voi sanoa, että on vähän virtaavamman paikalla. Muuten olisi jäänyt kuvaamaan tolleen noin. Toivottavasti tuli hyvän näköistä settiä. Kyllä mä monia varmaan aika pöhkönä ja hulluna pitää, että tämmöisen tavaramäärän kanssa liikkuu. Mutta niin kyllä tää on avartaa retki ihan älyttömästi. Mikä ei ole niinku rajana. No lentämään tällä nyt ei vielä pääse, mutta ja jotenkin tuntuu aika uskomattomalta ja huikealta itsellekin. Että tämä niin on yksi parhaista, jollei paras retki, mitä mä oon tehnyt. Kello näyttää nyt, että 120 kilometriä olisi tullut matkaa 4 päivälle.
Ja ihan hurjan ison osan siitä on saanut viettää vesiin. Kumminkin tässä on kysymys tässä bike raftingissa siinä, että ei pidetä kiirettä, nautitaan, mennään hiljakseen. No niin kuin bikepackingissakin. Se ei ole urheilusuoritus. Kun menee hiljakseen, ei pidä hättäillä ja hötkyillä, niin jaksaa. Ja sitten pitää muistaa syödä välillä ja kunnolla. Energiatasot pitää kohillaan. Niin jaksaa polo. Kampea pyörittää ja melaa heiluttaa. Luonnossa on ihmisen hyvä olla ja yksin kulkea. Toki tätä olisi joskus mukava myös tehdä kaverinkin kanssa. Mutta näin kun menee, niin ihan saat keskenäs päättää, mistä risteyksestä käännyt ja mihin olet menossa yöksi. Ei tarvitse tehdä kompromisseja kenenkään. That's the way I like it. A lot. Ikimuistoinen vappu. Jaa. Mites me ton ali mahutaan? No, onneksi ei ole isompaa virtaa. Katsotaan miten meidän käy. Joo, siitä ei sitten ihan alta mentykään. Pikkasen matalempi silta. Joten. Nyt tarviikin sitten vetää lautta maihin. No niin. Ja matka jatkuu. Otin vaan fillarin lauta edestä pois ja laitoin sen takaisin. Ei siihen kauan mene. Ja taukojumppu oli paikallaan. Katsotaan nyt sitten, kuinka pitkälle päästään etenemään. Ennen kuin tulee seuraava este ylitettäväksi tai alitettavaksi. Jaahas. Se alkaisi ollakaan kuulee reissu taputeltu. Lähestytään kovaa vauhtia Pilpalaa ja semmonen fiilis, että siinä mä hyppään fillarin satulaan. Tää alkaa mataloitumaan tää puro kyllä aika pahasti, mikä kans niin kun rohkaisee minua enemmältikin luopumaan ajatuksesta meloa yhtään kauemmaksi Pilpalaa. Onpa hieno puu. Suunnitellut retket peruuntui. En tiedä yhtään minkä takia, joten kaikki nuo isommat retket siirtyy vuodella eteenpäin. Ja Kaldoavi-retkestä yritän vielä elää toivon, että sinne elokuussa pääsis. Sen haluaisin mennä kokeilemaan. Niin, Kaldoavi-retki on yhdistetty retki ja Kaldoavi Ultra. Eli lähden Kaldoavi Ultra Trailin järjestäjien kanssa viikoksi Kaldoaviin. Mulla jää siinä niin semmonen 3-4 yötä aikaa retkeillä fatbikella. Dude saa kyytiä tunturissa silloin. Ja sitten käy vähän hakee alkulämpöä ja sitten se retki päättyy siihen, että ajan vielä sen kisan läpi. Mutta muuten tää elo jatkuu aika normaaliin tapaan. Sen pituinen se, kuulkaas. Kaikki hyvä loppuu aikanaan. Niin myös tämä retki. Herra jee, muijee. Tästäkö pitäisi mennä läpi? Kyllä on ahdas väli, mutta meinas jo kerran jäädä kiinni. Kyllä tästä läpi meni. On tästä joku muukin meni.
urheilemaan tässä viime metreillä. Mä luulen, että se tulisi kajakinkaan vähän helpommin. Toi fillari on aikamoinen haavi ottaa noin vastaan, mutta läpi. Joten näihin tunnelmiin lopetetaan sitten tää. Varmaan nappaa vielä muutama fillariajokuvaan sit tossa kotimatkalla, mutta se on kuulkaas moi. Ihan älyttömän hienoa, että kattelit tövappuretkeä. Ja toivottavasti sitä jotain vinkkejä sun retkille. Ja jos jotain kyssäriä tulee, niin pistä Facebookiin tai Instaan tai sitten tähän YouTubeen vähän kyssäriin. Mie vastaan parhaan ymmärrykseni mukaan. Nyt. Hei hei.